Hei, juomatestissä täällä on nyt hataramunan. Ja onkohan tämä ilmeisesti sitten NNS-kuvan perusteella. Hankala sanoa, kun täällä ei ole muuta kuin ching-chong-chong kieltä, niin semmoista nyt ei kukaan normaali järkinen osaakaan. Yritän sieltä taas tuo avausjuttu ja yritän työntää kuula sisään. No. Mene. Kyllä se taitaa NNX:ltä niin tuoksahtaa. Kyllä se maistuuko. Aika mieto on NNX:n maku. Nyt näin, että tämä on hyvä, kun tässä on todennäköisesti sokeria, kun niissä suomalaisissa NNX-limonaatissa, niin ne on kaikki laitteja tai semmoisia sokerittomia. Hyi, ne ei ole hirmu hyviä. Pitää niissä sokeria olla. Tiipäs se hypö. Mutta joo, tämä oli ihan ok. Enemmän ehkä olisi saanut olla NNX:n makua. Annethan tälle 3/5. Noin. Oikein hyvää päivää sinne kaikille. Se on morjes.